Lukuisat elokuvat saavat pään sekaisin, onnistuvat yllättämään, ahdistamaan ja olemaan silkkaa neroutta. Tänään Vernus esittelee teille hänen mielestään parhaimmat psykologiset thrillerit kautta aikojen. I see dead people. 10. Kuudes aisti. Tässä vuoden 1999 M. Night Shyamalanin ohjaamassa elokuvassa lapsipsykologia varjostaa muisto epäonnistuneesta hoitotapauksestaan. Hän kokee saavansa mielenrauhan, jos onnistuu auttamaan 9-vuotiasta poikaa, jolla on kyky nähdä kuolleita ihmisiä. Tämä thrilleri on tarinaltaan kerrassaan nerokas tutkielma ihmismielen syövereistä. Elokuva kulkee eteenpäin pitäen yllä koko ajan mielenkiinnon kaiken kruunaavaan loppuunsa saakka. Aavemainen tunnelma vallitsee elokuvassa, mutta tämä on myös yllättävän lämminhenkinen. Bruce Willis vetää ihan hyvän suorituksen psykologina ja hänen yli kohoakin Halle Joel Osment, joka osoittaa olevansa parhaimpia lapsinäyttelijöitä. Everything will be different in the morning. 9. Menneisyyden ote. Tässä vuoden 2003 Clint Eastwoodin ohjaamassa elokuvassa kolme lapsuuden kaverusta kohtaavat uudestaan, kun 19-vuotias nainen on murhattu. Yksi näistä kaveruksista on tytön isä, toinen tutkii tapausta ja kolmatta epäillään. Tämä elokuva on huikea kuvaus siitä, kuinka erilaisissa elämäntilanteissa nuo miehet ovat, jotka silloin lapsina leikkivät kadulla yhdessä. Elokuva kuvaa myös jokaisen näistä kolmesta hyviksenä ja pahiksena. Jokaiseen sieluun mennään ja on vaikea päättää, kenen puolella olisi. Elokuva pysyy kiinnostavana ja siihen eniten vaikuttaa näyttelijät. Kevin Bacon kyttänä, Sean Penn tuskasta huutavana isänä vai Tim Robbins miehenä, jota nyt pidetään murhaajana. On todella vaikea päättää, kuka heistä vetää parhaimman suorituksensa ja kenen hahmo on syyllinen vai sittenkin joku muu. It's like we were the last two people on earth. You know, forgotten. I hope that I never see that face ever outside of a dream. 8. Mulholland Drive. Tämä vuoden 2001 David Lynchin ohjaama elokuva kertoo auto-onnettomuuteen joutuneesta Ritasta, joka Los Angelesissa turvapaikkaa etsiessään kohtaa elokuvaroolista haaveilevan Bettyn, joka auttaa Ritaa selvittämään menneisyytensä. Erittäin simppelistä tarinasta huolimatta on vain pakko kysyä, että mitä Lynch oikein ajatteli tehdessään tämän. Koko elokuva on kuin unenomainen palapelimäinen mysteeri, josta on vaikea selvittää mikä on totta ja mikä kuvitelmaa. Elokuvan hienous piilee juuri siinä, ettet ikinä voi olla varma mitä seuraavaksi näet. Tämän vaikeaselkoisen elokuvan pitävät kasassa näyttelijät. Naomi Watts ja Laura Harring leffan päärooleissa ovat hyvässä vedossa. Kaikesta muodostuu leffa, joka on pientä ahdistusta alusta loppuun. Now I want you to think and stop being a smart aleck. Can you try that for me? All they had to do was fake an escape to get you here and now they have you. Now they have us both here now. 7. Suljettu saari. Tässä vuoden 2010 Martin Scorsesen ohjaamassa elokuvassa liittovaltion sheriffi Teddy Daniels saapuu saarella sijaitsevaan vankimielisairaalaan selvittääkseen erään potilaan katoamistapausta. Teddy jää työtoverinsa kanssa saarelle eristyksiin ja alkaa nähdä karmivia näkyjä. Tämä kirjaan perustuva elokuva on erittäin synkkä ja sen mukana voi olla loppua kohti mennessä vaikeampi pysyä perillä, mitä tapahtuu. Elokuva alkaa aluksi perinteisellä vankilakuvauksella, mutta mitä pidemmälle mennään, sitä älykkäämmäksi ja ahdistavammaksi se muuttuu. Leffassa on useita suuria juonenkäänteitä ja suuri twistikin mukana, mutta elokuva ei ole yksiselitteinen ja sen voi käsittää monella eri tavalla. Elokuvan pääosan etsivänä nähtävä Leonardo DiCaprio tekee yhden parhaimmista roolisuorituksistaan, kuolleesta vaimostaan ja toisen maailmansodan teloituksista harhoja näkevänä miehenä. Which would be worse? Live is a monster, or to die is a good man. Because making something disappear isn't enough. You have to bring it back. 6. Prestige. Tässä vuoden 2006 Christopher Nolanin ohjaamassa elokuvassa kaksi osaavaa taikuria toimivat ystävinä, kunnes eräs temppu aiheuttaa kuolemantuottamuksen. Heidän tiensä erkanevat ja he yrittävät tuhota toistensa urat ja yksityiselämät keinolla millä hyvänsä.
Nolan on luonut taas kerran loistavan jännityksen. Koko elokuva on kuin taikatemppu, joka häikäisee ja saattaa monimutkaisuudestaan johtuen vaatia toisenkin katselukerran. Elokuva on kuvattu hyvin epäkronologisesti ja synkällä otteella, joka lisää tunnelmaa vielä paremmaksi. Pääosissa heiluvat Christian Bale ja Hugh Jackman ovat omiaan tuollaisina toistensa päämenoksi kaikenlaista keksivinä visionääreinä. Kumpikin heistä on hyvis ja pahis. Se kumman puolella leffassa on, vaihtuu moneen kertaan. You saw it last week. Well, that must be 10 miles from here. 15. And I have to ride all of them before I get to bed. Good morning. Dr. Lecter, my name is Clarice Starling. May I speak with you? 5. Uhrilampaat. Tässä vuoden 1991 Jonathan Demmen ohjaamassa elokuvassa nuori FBI-naisetsivä Clarice Starling lähetetään haastattelemaan psykopaattisarjamurhaaja Hannibal Lecteria saadakseen tietoja toisesta riehuvasta sarjamurhaajasta Buffalo Billistä paljastamatta liikaa tietoja itsestään. Uhrilampaat ei ole raaka graafisesti, vaan se vaikuttaa juuri sillä vahvalla psykologisella otteellaan. Tarina on melko yksinkertainen, mutta käsikirjoitus dialogeineen on niin loistavasti toteutettu, että sitä on erittäin mielenkiintoista seurata. Elokuvan varsinaisena pääpahiksena nähtävä Ted Levine on oikeasti ihan sairas Buffalo Billin roolissaan. Jodie Foster vetää myös todella hyvän suorituksen, mutta paras kaikista on kuitenkin Anthony Hopkins Hannibalina. Hänen hahmonsa on niin hienostunut, tai no, voiko kutsua hienostuneeksi, jos on kannibaali. I ate his liver with some fava beans and a nice Chianti. Concentrate, concentrate, concentrate. Keep it in mind, keep it in mind, keep it in mind. 4. Memento. Tässä vuoden 2000 Christopher Nolanin ohjaamassa elokuvassa mies etsii henkilöitä, jotka tuhosivat hänen kyvyn muodostaa uusia muistoja ja tappoivat hänen vaimonsa. Memento on mystinen elokuva ja se on hankala ymmärtää. Vaikeuden sen hoksaamiseen tuo se, että elokuva kulkee väärinpäin, lopusta alkuun välillä mustavalkoisena ja välillä värillisenä. Tämä onkin erittäin älykäs elokuva ja vaatii suurta keskittymistä. Koko paketti on tyylikäs loistavien näyttelijöiden kera. Guy Pearce lähimuistinsa menettäneen miehen roolissa on yksi hänen parhaimmistaan. Äijän hahmo ei pysty muistamaan kuin vain 10 minuuttia lähimuististaan, kunnes se katoaa ja alkaa taas uudestaan. We all need mirrors to remind ourselves who we are. I'm no different. You lie! You're a fucking liar! Shut up! That's what he wants. He wants you to shoot him. 3, 7. Tämä vuoden 1995 David Fincherin ohjaama elokuva kertoo nuoresta etsivästä Millsistä ja eläkkeelle siirtyvästä Somersetistä, jotka selvittävät raakaa murhasarjaa, joista jokainen liittyy johonkin 7 kuolinsynnistä. Koko elokuva on kuin kuoleman tanssi ja helposti yksi ahdistavimmista elokuvista ikinä. Elokuvan maailma on karu ja synkkä, vettä sataa kunnolla ja murhaaja liikkuu tekemässä seuraavaa veristä taideteostaan. Koko elokuva kulkee tasaisesti kohti julmaa loppuansa, joka syöpyy katsojan mieleen. Morgan Freeman laukoo hienoja elämänviisauksiaan ja aloitteleva Brad Pitt tekee läpimurtonsa. Yhdessä tästä poliisiparista muodostuu yksi parhaimmista leffakaksikoista. Murhaajan lopulta astuttua ruutuun Sean vie täysin itselleen Kevin Spacey, jonka kiero maailmankuva esittelee ihmisolennon varjopuolta. Is that supposed to be funny? An obese man? A disgusting man who could barely stand up. You've known all along. Whether you're here to steal from me or though we are actually asleep. 2. Inception. Tämä vuoden 2010 Christopher Nolanin ohjaama elokuva kertoo Dominic Cobbista, joka työkseen murtautuu ihmisten alitajuntaan unimaailman kautta selvittääkseen heidän sisäisiä salaisuuksiaan. Tällä kertaa tehtävänä on tunkeutua erään salaperäisen liikemies Saiton kilpailijan perijän mieleen. Jos tarinallisesti katsoo, niin Inception kertoo siitä, kuinka mestarivaras tekee viimeisen keikkaansa. Tämä kaava on kuitenkin hieman näyttävämmässä mittakaavassa. Tämä Hollywoodin megabudjetilla toteutettu visuaalinen taideteos on silkkaa silmäkarkkia, mutta myös sisällöllisesti se on laatutavaraa. Tarina ei ole pääteltävissä ja unissa hyppeleminen on tehty realistiseksi, vaikka kuinka pseudotiedettä olisikin. Tämän älykkään ja koskettavan elokuvan hahmoista vastaa loistavat näyttelijät, etunenässä Leonardo DiCaprio tuona vaimonsa menettäneenä varkaana.
Erityismaininta on annettava myös Hans Zimmerille, joka on säveltänyt yhden kauneimmista leffoteemoista. Subconscious is motivated by emotion, right? Not reason. We need to find a way to translate this into an emotional concept. No niin, nyt olisi aika sitten muutamien kunniamainintojen. In English, please. Excuse me. In English. How many fucking keys? You got cocksucker, what the fuck? What scared me was that I'd finally realized I am frightened of my own husband. Second rule of Fight Club is you do not talk about Fight Club. 1. Fight Club. Tämä vuoden 1999 David Fincherin ohjaama elokuva kertoo unettomuudesta kärsivästä Jackista, joka elämänsä sisältöä etsiessään kohtaa karismaattisen saippuakauppiaan Tyler Durdenin. Kohta he hakkaavatkin toisiaan parkkipaikalla ja perustavat tappelukerhon, jotta jokainen voisi nauttia tuosta väkivallan tuomasta ilosta. Näin sairas ajatus maailmaan elokuvassa Fight Club. Tämä yhteiskuntakriittinen tekele saa miettimään, haluaako oikeasti jotkut niin pohjalle kuin mahdollista. Nämä tavalliset miehet pieksevät toisiaan maanalaisessa klubissa iltaisin, ja aamulla he ovat taas toimistorottina. Elokuva ei ole sitä, miltä se kuulostaa. Katsokaa itse ja ymmärrätte sen mahdin. Se on niin älykäs mestariteos loistavan twistinsä kanssa, että parempaa saa hakea. Visuaalisestikin se on tyylikkään näköinen nopeine leikkauksinen. Pääosista huolehtivat Brad Pitt ja Edward Norton tekevät elämänsä roolit noina onnettomina elämänsä kyllästyneinä miehinä. I'm really okay. Trust me. Everything's gonna be fine. No niin, nyt on käyty läpi mielestäni parhaimmat psykologiset thrillerit kautta aikojen. Mitkä ovat sinun mielestäsi parhaimmat psykologiset thrillerit? Kiitos kun jaksoitte kuunnella meikäläistä ja nyt se on moro!